Sydämellisesti tervetuloa nahkaverstaalle. Ja nahkaverstaamme Elisa Marjana sijaitsee Sastamalassa. Ja Sastamalahan on täällä Turun ja Tampereen puolessa välissä. Ja siellä pieni kylä Keikyä. Ja siellä olemme nyt. Ja minun nimeni on Kirsi. Ja tänään kerron, että minkä tähden kannattaa käyttää pohjukkaita villasukkien pohjissa. Ja sitten tietenkin, että miten saat ne näppärästi punottua sinne pohjiin kiinni. Ja lopuksi vähän vielä huomioita, kun tilaatte näitä sieltä meidän verkkokaupasta, niin mitä pitäisi sitten huomioida. Mä oon saanut lahjaksi tyttäreltäni tällaiset ihanat pitkävartiset villasukat jo vuosia sitten. Ja nyt nämä on pikkusen alkanut täältä nämä pohjat hohkaan jo läpi. Ja vaikka olisi mennyt ihan kokonaan rikkikin, niin ne vois parsia ja sen jälkeen sitten punoa tämä pohjukas paikalleen, niin saadaan ihan mahtavasti lisää käyttöikää, kun kerran varret on vielä tosi hyvässä kunnossa. Ja toinen syy, minkä takia halusin tähän nämä pohjukkaat, on se, että meillä tuolla kodissani on parkettia ja keittiössä sellainen laattalattia. Ja nyt tämä sukka, missä on tämä pohjukas, niin tämä ei luista yhtään. Mutta sen sijaan sitten tämä tavallinen villasukka, niin tällä voi liidellä kuin perhonen siellä lattioilla. Eli meilläkin on rappuja vielä kaiken lisäksi, niin nämä pohjukkaat on tosi hyvät. Toiset sukat, mulla on tällaista ihan ohutta lankaa. Nämäkin mä oon saanut itse asiassa lahjaksi naapurilta. Ja näihin halusin laittaa ihan uutena tämän pohjukkaan, koska ajattelin, että muuten mä kyllä nämä aika nopeasti saan puhki. Niin nyt näissä on hyvä pohjukas paikalla ja näillä voi vuosia näitä voi käyttää. Ja mulla on tänään nyt sitten tällainen miesten villasukka täällä, mihin seuraavaksi ajattelin tämän pohjukkaan punoa. Ja tällaisessa paketissa tämä sitten postitse teille tulee. Ja nyt kun tämä avataan, niin täältä löytyy sitten kaksi pohjukasta molempiin jalkoihin on omansa. Eli jos haluat, niin toki sinne voi ihan tussilla tehdä O:n ja V:n pohjaan, niin sitä aamuhämärissä, kun pöppöröisenä laittaa sukkia jalkaan, niin menee varmasti oikeisiin. Ja sitten siinä paketissa on mukana myöskin tämmöinen pahvinen pohjallinen. Ja tämän idea on se, että nyt ihan alkajaisiksi pujotetaan tämä tänne sukkaan sisälle. Ja tämän avulla sitten saadaan ikään kuin asetettua tähän mukavasti tämä sukka, että sitä on paljon helpompi tehdä sitä punomistyötä ja sitten toisaalta se ei pääse siinä lipsumaan. Ja tähän voi, jos haluaa, niin laittaa vaikka tämmöisen langan, niin se vielä kiristää sen mukavasti paikalleen. Ja sitten nuppineulat on kanssa ihan hyvä apuväline. Eli kun tätä asettelee tätä pohjukasta tähän, niin muutamalla nuppineulalla niin sitten ei tarvitse tuossa työskentelyn aikana mietiskellä, että mihin se lähtee. Tässä on nämä reijät, tulee siis tietenkin valmiina, niin näitä reikiä voi sitten hyödyntää, kun näitä nuppineuloja laittaa paikalleen. Langaksi käy ihan sama lanka, millä on sukkaa kudottu, tai sitten mikä tahansa villalanka, mikä nyt on suunnilleen semmoista sävyä, mikä tähän sopii. Ja mä en itse käytän kaksinkertaista lankaa, mutta en tee tänne solmuja, vaan ihan tänne reunaan, jolloin se jää ikään kuin tämän punonnan alle, niin harsin nämä langan päät. Ja aika tämmöistä reiluilua parsin neulaa tässä on hyvä käyttää. Ja sitten aloitetaankin vaan tämä punominen. Ja tämä on sillä tavalla mukavaa, että tämä sujuu melkein vaikka
telkkaria katsellessa tai sellaisena kirjaa kuunnellessani mukavasti siinä. Ei tarvitse niin hirveästi keskittyäkään. Ja tämä nahka, mitä me näihin pohjukkaisiin käytetään, niin tämä on lehmän nahka. Ja tämä on itse asiassa alun perin tarkoitettu kenkiin. Ja se sopii tähän pohjukkaisiin nyt erityisen hyvin. Tämän nahan oikea puoli on tämmöinen kuviollinen, eli tämä on nahka tehtaalla painettu tämmöinen punoskuvio kovalla voimalla ja lämmöllä paksun metallisen laatan avulla prässätty. Ja sen ansiosta sitten kun tämän kääntää niin, että tämä tulee sukkaa vasten tämä kiiltävä pintapuoli ja tämä karhea pohjapuoli sitten lattiaa vasten, niin tämä tekee nyt sen, että se ei pääse sitten liukumaan. Sitten sillä kohtaa, kun te alatte miettiä, että haluaisitte tällaiset pohjukkaat tilata, niin siinä on hyvä huomioida muutamia asioita. Mä kerron niistä nyt seuraavaksi. Eli tämä sujuu nyt näin näppärästi tässä kokonaan ympäri ja tulee kiva nätti jälki. Eli värinä mulla oli äsken tämmöinen punertava ruskea, sitten sieltä löytyy myöskin tämmöinen nahanvärinen ja sitten tumman harmaa tai sanoisiko syvän tumman sininen on yksi vaihtoehto ja sitten tämmöinen ihan vaalea. Ja kannattaa oikeastaan miettiä enemmänkin sitä käytännöllisyyttä, nimittäin kun tätä sukkaa sitten jalassa pitää, niin se pohjukas ei kyllä näy yhtään. Eli ainoastaan täältä saattaa vähän vilkkua se lanka, jolla olette sen pohjukkaan punonut kiinni, mutta sinänsä se pohjukas ei näy. Eli semmoinen käytännöllinen väri, että jos vähän tulee jotain roskaa tai likaa pohjaan, niin ei sitten haittaa. Et käytännössä juuri niin kuin nämä ruskeatkin sävyt on tosi hyviä. Ja siitä huollosta sanoisin sen verran, että näitä ei viitsisi koneessa pestä, eli jos pesette niin käsin ja sitten ihan huoneen lämmössä nämä kuivataan, saa siis olla sukassa paikallaan, tai sitten ihan karkealla harjalla, niin tätä voi myöskin kuivana harjata, jolloin siitä lähtee kaikki roskat mukavasti pois. Ja nyt kun miettii sitä kokoa, että mikäköhän se pitäisi olla, niin sieltä verkkokaupasta löytyy 3 eri kokoa. Jos valitset tämän S, niin se on käytännössä tämmöinen naisten pieni koko 36, 37, 38. Ja jos haluat MK, niin se vastaa suunnilleen 39, 40, 41 kokoa. Ja tämä isoin L-koko on sitten 42, 43, 44, jopa 45. Jos näistä koosta ei mikään osu kohdilleen, niin käytännössä mulla on sitten kaavat koosta 22 kokoon 47. Eli laita sitten vaan viestiä, niin tehdään sopivan kokoiset. Ja tämän koko ei ole kauhean tarkka, mutta jos kovasti epäröit, niin sen sukan pohjan toki voi sitten mitata. Eli täältä ihan kärjestä tänne kantaan, tosin sukkahan on vähän venyvä, mutta sen mukaan voit täältä vähän mittailla. Että tässä esimerkiksi nyt kun mä käytin tuohon L-kokoa, niin tuon pohjukkaan mitta on 27,5. Ja nämä mitat löytyy sieltä verkkokaupasta myöskin. Ja ensin valitaan siis väri sieltä ja sitten vasta myöhemmässä vaiheessa siellä kysytään sitä kokoa. Ja sen verran vielä siitä tilaamisesta, että se hintahan on siis 15 € per pari. Ja ne tulee teille sitten ihan kirjeessä, taikka oikeastaan sellainen pikkupaketti, joka siis mahtuu kirjeenä postiluukusta. Ja kaikesta edullisimmin sitten tietysti saatte nämä, kun tilaatte mahdollisimman monta paria kerralla, eli yhdellä postimaksulla voi tilata jopa 10 pohjukasparia. Mutta voi vaikka kaverillekin vinkata, että haluaisitko säkin, niin tilattaisiin yhdessä, niin tulee sitten vähän pienemmällä postikululla. Mä kiitän teitä lämpimästi seurasta ja haluan toivottaa teille kaikille käsityön iloa. Kiitos.